mielestä, että ollaan saatu paljon uusia pelaajia ja varsinkin siihen, mitä on ehkä yleensä tullut uudistusta, niin nyt on tullut huomattavasti enemmän ja nuoria potentiaalisia, tosi kovia haluaa oppimaan, niin tosi hyvä fiilis on uudesta joukkueesta. Oikein hyvä kuva, että on tullut tosi hyviä tyyppejä mukaan ja hyviä pelaajia ja ollaan pikkuhiljaa koko ajan hitsauduttu paremmin yhteen, niin on kyllä tosi positiivinen kuva. Kyllä mä odotan, että me vähän pystytään monipuolistamaan vielä meidän peliä. Toki tykätään pitää palloa edelleen, mutta voitaisiin olla vähän yllätyksellisempiä. Mutta jätetään se vielä vähän katsojien silmiin, mitä kaikkea sieltä voisi löytyä. Kyllä varmaan jotain uusia juttuja aina tulee, mutta kyllä me varmasti siihen omaan peliin luotetaan, mihin ollaan luottu tähän käystä, mutta jotain ehkä pieni juttuista. No jatkaa tervettä kautta, että nyt on pientä sairastelua ollut, mutta ei loukkaantumisia, se on positiivista. Niin viime kausi oli tosi ehjä, niin jatkaa sitä ja olla vielä paremmassa kunnossa ja vähän saada tehoja lisää. Voittaa mestaruus.